Pitääkö yle panna leikkuria jos niin kuinka paljon yleltä pitää leikata ja onko Yle kallistunut vasemmalle, ovatko toimittajat lipumassa kohti aktivismia. Näistä aiheista puhutaan nyt, kun parlamentaarinen työryhmä parhaillaan pohtii Ylen tulevaisuutta, rahoitusta ja tehtäviä. Ja nyt paikalla kokoomuksen kansanedustaja Tere samallahti. Sinä olet kriittisesti suhtautunut Yleen tässä vuosien varrelle. Ja sitten ää, liikennytin Mikael Jungner, Ylen entinen toimitusjohtaja. Sinä taas olet puolustellut Yleisradiota. Tervetuloa. Kiitos. Hei Tere, niin sun mielestä Yleltä pitää leikata, niin minkä takia? No, hyviä syitä mun mielestä on monia. Ö, yksi isoimmista syistä on se, että et Yle on laajentunut toki nykyisen yleisradiolain puitteissa aika paljon kauemmas siitä, mitä se joskus oli. Ö, on lukuisia kymmeniä tai jopa satoja erilaisten sosiaalisen median alustoja ja, ja tuota, tämä toimituksellinen Sanotaan, että kärki on ehkä vähän tylsistynyt ja on, on vaikea välillä ymmärtää, että mitä varten Yle on olemassa, kun on, on hirvittävä määrä erilaisia tehtäviä, joiden rahoituksesta edes meillä kansanedustajilla ei ole kauhean niin hyvää tai tietoa ollenkaan välttämättä. Niin mun mielestä tämän, tämän leikkauksen niin aivan ensisijainen tarkoitus olisi, olisi tavallaan herätellä Yle siihen uuteen maailmaan, missä meillä ei ole niin paljon rahaa valtion ydintehtävien hoitamiseen kuin meillä joskus oli. Niin, Ylen budjetti on vuosittain noin 550 miljoonaa palttiarallaa vähän päälle, niin mikä olisi semmoinen sopivan kokoinen Yle? No on tietenkin helppo heittää hihasta summa X tai summa Y. Mä oon joskus puhunut siitä, että jos Yleisradiolle annettaisiin tehtäväksi tämmöinen suomalaisen audiovisuaalisen historian konservointi ja sitten nämä tämmöiset yleis journalismiin liittyvät niin tiedonvälitykselliset tehtävät, niin ehkä jossain 50 ja 150 miljoonan välissä. Saattaisi olla semmoinen summa riippuen vähän miten niitä tehtäviä jaetaan. Ei, ei vaan kokonaisbudjettia. Niin. No. Mutta niin kuin sanottua, niin on, on helppo heitellä idealistisia visioita. Pitäisi nähdä ensinnä luvut siellä, siellä tuota Yleisradion tilinpäätöksessä ja niiden takana, ennen kuin pystyisi sanomaan mitään. No sun luvut ei nyt tule toteutumaan. No ei Se nyt on ihan, ihan faktaa. Mikael Jungner, mitä mieltä sä oot? Pitääkö Ylen osallistua näihin säästötalkoihin? Koisiin kun kaikki jältä leikataan? Mm, pitää ja ei pitää. Eli on, on asioita, joissa yleensä on hyväkin säästää, ja sitten on asioita, joissa mun mielestä yleensä pitäisi tehdä enemmän. Ää, se, mistä sitä säästöä on tullutkin, on tämä tehokkuus, koska teknologia ja fiksumpi tapa toimia on aika monessa tuonut ihan merkittäviä säästöjä, siis luokkaa 10 prosenttia, mutta sitten tämä uusi teknologia, uudet vaihtoehdot, niin niissäkin on hyvä olla mukana ja se taas vaatii niinku lisäpaukkuja, eli sekä että. No mutta leikkaisitko sinä, ja jos niin kuinka paljon? Ää, en leikkaisi. Mä... Et leikkaisi lainkaan tästä nykyisestä? Niin, jos leikkaamisella tarkoittaa sitä, että vähennetään sitä summaa, joka nyt on, niin en leikkaisi. Jos puhutaan esimerkiksi indeksikorotuksista? No ehkä niin päin, että mä antaisin jotain ennustettavuutta. Siis se, että onko indeksikorotuksia vai ei, mun mielestä se ei ole niin olennaista ja erityisesti se on omistajan päätettävä juttu. Enkä lähde sitä neuvomaan, mutta se, minkä tiedän, on, että Ylen johdon kannalta on tosi tärkeää, että ne näkee, viisi vuotta eteenpäin tietää, mm. mikä Joo, se rahoitus ottakai. on, jotta mut, ne voi suunnitella. Mutta siis yle, Suomen Yle on, on tosi iso, että se on saman verran kuin Norjan yleisradioyhtiö käyttää per capita, mutta sitten selkeästi, selkeästi niin Tanskan yleisradioyhtiö käyttää jo selkeästi vähemmän, Suome, Suomen Yle on paljon isompi ä, asukasta kohti, samoin niin Ruotsi yleisradioyhtiö käyttää noin 18 prosenttia vähemmän rahaa asukasta kohti kuin Suomessa, ja Virossa lähes 70 prosenttia vähemmän per capita kuin Suomessa, niin minkä takia Suomen yle pitää sitten olla näin suuri? Ei se on suuri, vaan se on hyvä. Siis Suomen Yle todennäköisesti on koko EUn paras yleisradioyhtiö. Millä perusteella? Asiakassuhde, se kuinka hyvistä uutta teknologiaa on otettu hanskaan, se miten paljon pystytään tuottamaan sisältöjä. Iso-Britannia pyörii siinä samoissa, mutta sehän nyt ei ole EU-jäsen. Eli... Ehkä kysyisin enemmänkin, että mitä sillä rahalla saadaan kuin että kuinka paljon se on se raha. Mm. Niin, sä viittaat nyt sitten asiakassuhteeseen. Tere, se on ihan totta, mitä Mikael mm. sanoi, että, että yleisö luottaa Suomen Ylen. Eli mm. Yle on kaikkein luotetuin kaikista medioista ja sitten kun ihmisiltä kysytään, että miten ihmiset kokevat, että Yle on käyttänyt omia varojaan ja miten on ho hoitanut julkisen palvelun tehtäviä, niin ne luvut on todella korkeita. Mm. Jopa mm. yli 90 prosenttia on tyytyväisiä tai melko tyytyväisiä. Mm. Niin miksi pitää leikata, jos ihmiset tykkää? No ihmisten tykkääminen siitä Yleisradion tuottamasta sisällöstä on eri asia kuin se, että miten meidän valtion taloutta tällä hetkellä hoidetaan tai miten yksilöiden ostovoiman kehitystä tuetaan tai niin edespäin. Et mun mielestä, kyllä Mikael mun mielestä tässä on sillä tavalla ihan oikeassa, että on parempi kysyä, että mitä sillä rahalla saadaan, saadaanko sillä sen melkein 600 miljoonaa edestä jotain, saadaanko sillä jotakin hyödyllistä, saadaanko sillä jotakin, mistä ihmiset tykkää, tai saahanko sillä jotakin, mistä ihmiset kenties ei tykkää. No on tietenkin ihan selvää, että tämä kokoinen yhtiö tuottaa, tai ainakin pitäisi tuottaa, Varsin niin kattavalla skaalalla erilaista ohjelmaa ja erityisesti journalistista sisältöä. Mutta mun mielestä tämä peruskysymys palaa siihen, että mikä yleisradion tehtävä pitäisi olla. Koska niin kuin mä tuossa äsken sanoin, niin, niin ne tehtävät tuntuu laajenneen tässä vuosikymmenien saatossa. Ja kaikki raha, mitä sinne kaadetaan, kyllä saadaan menemään. Mutta ei ole täyttä selvyyttä siitä, että mitkä niistä on oikeasti sitä luottamusta parantavia elementtejä. Ja sitten semmoisia, jotka itse heikentää sitä. Ja tästäkään meillä ei ole oikeastaan tietoa. Sen takia että tämä on hyvä No sitä, että, että jos nyt suurin osa suomalaisista luottaa yleisradioon, sen on ihan selvää, että kun se on niin vanha ja, ja isolla rahalla ruokittu instituutio, joka on kaikkialla läsnä, niin on ihan selvääkin, että, että siihen todennäköisesti luotetaan. Mutta se, että me ei koskaan puhuta siitä, että tuottaako yleisradio jotain sellaista, mikä heikentää suomalaisten niinku uskoa journalismiin tai luottamusta olla. yle. No mä oon esimerkiksi aikoinaan kritisoinut tätä yleisradion kolumniosaston osaston aatteellista vinoomaa, joka on mun mielestä niinku tilastollisesti jo kohtuullisen selkeä. Ei siellä kuulu oikeistolaista tai konservatiivista ääntä, mutta siellä kuuluu erittäin voimakkaasti ö, erilaiset niinku vasemmistolaiset teemat. Hmm. Ja mun mielestä se niinku, on itsestään selvää, että jos halutaan esiintyä jonkinlaisena niin tämmöisenä kaikkien äänien äänitorvena, mikä on tietenkin jaloajatus sinällään, niin niiden pitäisi sitten ihan oikeasti kuulua, eikä niin, että vaan leikitään, että se kuuluu. Mennään tähän itse asiassa, tähän niin yleen väitettyyn vinomaan, vähän, mm. vähän, kohta tuossa myöhemmin, mutta että sinä vielä, että jos nyt Yleltä pitäisi leikata, niin tuota, onko niissä esimerkiksi niissä julkisen palvelun tehtävissä jotain, että mistä voisi joustaa, mistä voisi leikata? Joo, siis kyllähän oikeastaan kaikki se, mitä Yle tekee, niin sehän on päätös. Ja päätöksiä omistaja voi halutessa ohjata haluamansa suuntaan, tietenkin. Ja musta tuntuu, että se, mitä nyt on palloteltua, joka ehkä tuleekin, eli että se arvonlisävero nousee 14 prosenttiin. 10-14, niin, jo. niin mun mielestä se on itse asiassa aika hyvin mietitty, koska silloin se raha menee valtiolle. Et se, että siis Ylen keräämät maksut pienenee, niin se rahahan ei mene valtiolle, vaan se menee ihmisille. Sinänsä se ei auta valtion mm. budjettiongelmiin, mutta se alvinnosto menee valtiolle, ja se auttaa näihin valtion budjettiongelmiin. Mm. Eli sitä voi tehdä hyvinkin monella eri tavalla. Ja joo, mun mielestä tämä alviutto on hyvä esimerkki sellaisesta, joka käsittääkseni toimii. Mutta et muuten mä oon samaa mieltä, että ei oikein voi vaatia, että Yle tekee kaikkea, ja sitten kuitenkin Pitää se rahoitus matalana, koska jonkun sitä pitää priorisoida ja se on ehkä omistajan tehtävä priorisoida, että mitä sieltä voisi jättää pois. Mm. Niin, mitä sä katsot, että kun Yle tuottaa esimerkiksi kotimaista draamaa ja tuottaa lasten ja musiikkia ja, ja tukee suomalaista musiikkituotantoa, klassista musiikkia ja sen semmoisia, niin voisiko näistä jostain sitten luopua? <höh>, joo, en, en kyllä itse luopuisi, äh, mutta että jos tosiaan omistaja näkee, että pitää leikata, niin olisi ehkä hyvä, että omistaja myös kertoisi, että mistä sitten luovutaan. Se, mikä siinä tietenkin huoletta, on se, että Ylen kautta menee hirveästi rahaa näille yksityisille alan toimijoille, se mm -hmm. siis ihan yli 100 miljoonaa. Ja ne on muutenkin, siis maikkaria pistetään myyntikuntoon ja nelonen ei ole enää Sanomien ikään kuin ykköstuote. Niin tässä on sellainen riski, että nämä yksityiset toimijat, eli indit, niin niiltä lähtee markkina ja sieltä lähtee ihmisiä työttö, työttömäksi ja näin. Tavallaan niin kuin Suomi menettää ja sitten taas tämä angloamerikkalainen sisältö ottaa tilaa, niin kuin nyt on käynyt Itä-Euroopassa aika laajasti. Että, että mun mielestä tämä on tosi tämmöinen monisyinen ongelma, mutta sama hengenveto, niin ei voi sanoa, että Yle pitäisi saada määrättömästi lisää rahaa. Totta kai sillä pitää olla jotkut, jotku rajat, kuinka paljon sitä rahaa käytössä, mutta että en, en lähtisi niin kuin leikkaamaan, vaan just tekisi jotain. Vero, mun mielestä oli ihan hyvin keksitty ja jos sitten halutaan indeksiä jäädyttää, niin sekin on tavallaan helpompi kuin se, että lähdetään leikkaamaan. Koska se, että yleessä on kuitenkin näistä perustoiminnoista onnistuttu säästää ja merkittävästi tässä viime vuosin rahaa, niin se tarkoittaa sitä, että kyllä Yle niin kuin osaa tehostaa. Väitätkö nyt, että Ylellä ei ole löysää? Sitä on hirveän vaikea ulkoapäin sanoa, mutta... Tota, on no, ollut siellä sisällä, ja niin on minäkin ollut. Joskus kauan aikaa sitten. Mutta, tota, mutta sen mä tiedän, ja se on fakta, että Yle on tehostanut toimintaansa. Eli sitä rahaa on mennyt vähemmän saman asian tekemiseen kuin aikaisemmin. Mutta silti absoluuttisesti rahaa on käytetty enemmän. Mutta kyllä mä, mä väitän, mä väitän että, että, että julkinen toimija, tai siis julkisrahoitteinen toimija, jolla on 600 miljoonaa euron budjetti, niin, niin sillä on ihan takuu varmasti löysää. Et jos ei ole, niin pölätän tuosta taikamatolla auringonlaskun, lupaan pyhästi sen, <coughs> mutta, mutta väitän siis, että, että kun me puhutaan näistä tehtävistä, ja, ja tavallaan Mikaelin järkeily mun mielestä on sillä tavalla ihan loogista, että, että jos halutaan leikata, niin voitaisiin ajatella, että no, pitäisikö sitten niin sanotusti päättäjien miettiä, että mistä se leikkaus tapahtuu, no jollain tasolla tietysti täytyy, mutta näen myös riskin siinä, että jos edustajat alkaa tavallaan mikromanageroida yleisradion sisältöä, niin siitä se vasta huuto sitten niin tuleekin. Puhumattakaan siitä, että me ei todellakaan tiedetä, että mihin se yleisradion raha menee, joten on täysin mahdotonta lähteä niin osoittamaan, että no, tuolta täytyy leikata ja, ja tuonne täytyy panostaa lisää, kun me ei tiedetä, mihin se, mihin se massi menee. Mutta niin kuin sanottua, niin äh, kyllä olen jälleen kerran samaa mieltä Mikaelin kanssa siis siitä, että, että esimerkiksi nyt tuli jotain parampärinää siitä, että yleisradio on tehnyt itselleen uuden uutistudion. No vanha oli 30 vuotta vanha, oli ihan ilmiselvää, että jossain vaiheessa se investointi täytyy tehdä ja se, mm. se säästää rahaa. Yleisradiolla on tiettyjä huoltovarmuus ää, tota, tehtäviä, jotka sen on niin kuin, pakko rahoittaa ja, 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 näin päin pois. Mutta voitaisiin miettiä, että voisiko Yleisradio toimia esimerkiksi vaikka yle.fi ja, ja onko se arena.yle.fi vai mikä se arena. Voitaisiko sen ä, toimivaltaa internetin puolella kaventaa vaikka näihin kahteen domainiin ja pysyä sie siellä sen sijaan, että se laajentuu jatkuvasti YouTubeen, Facebookiin, TikTokkiin, mä ymmärsin, kun mä edes... katsoin tuon Mere Ylä-Anttilan mm -hmm. haastattelun että t t tämäkin keskustelu on siellä parhaillaan käynnissä, mm -hmm. että miten näiden niin TikTokkia ja muiden kanssa, mm -hmm. mutta että jossain määrin siellä pitää kai heidän mielestään sitten olla. Mutta miten sä katsot, että 100 miljoonaa tosiaan Yle antaa tuonne niin kulttuurin indipuolelle ja muualle, mutta että miten sä katsot sen, että, että minkälainen ongelma se on, että meillä on verorahoilla rahoitettu markkinajohtaja. Eli miten se, miten, miten se niin vaikuttaa sitten näihin kaupallisen median edellytyksiin, Kuten sanoit, Maikkari siellä kärvistelee rahoitusongelmissa ja niin kärvistelee aika lailla moni muu media Suomessa. Niin, tai siis Maikkari laitetaan myyntikuntoon, Noin. se on vähän eri, eri asia. Ää, joo, siis ensinnäkin mä sanoisin, että tämä kilpailuhan on jossain ihan muualla. Siis tämä kilpailu on ennen kaikkea just näissä somealustoissa jotka on lähes kaikki amerikkalaisia, on tämä yksi kiinalainen joukossa, jotka on vienyt leijona osan tästä kaupallisesta rahasta. Siellähän se kilpailu on. Ja sitten toinen kilpailu on tässä suoratoistopalvelussa, jossa jälleen kerran suuri osa näistä palveluista on amerikkalaisia menestyksekkäästi. Ja tavallaan se on se, suoratoistopalvelut ja some, niin ne nyt vie Suomesta, voi sanoa, niin kuin satoja miljoonia Atlantin yli ja se on se ongelma, no en niin sielläkään ei mitään kieltämään, mutta että ehkä pitäisi huolta, että suomalaisella medialla on kilpailukyky vastata näihin. Ja yksi tapa on se, että kun Yle saa rahaa, niin Yle käyttää sitä rahaa ostamalla näiltä yksityisiltä firmoilta sisältöjä, jolloin siellä osaaminen, kyvykkyys nousee, jolloin sitten ne voi myydä näille kaupallisille edullisemmin sitä omaa sisällöntuotantoa esimerkiksi. Että on sillä tosi Mut eikö vaikea niin, tilanne. <coughs> ongelmana, kun puhutaan moniarvoisuudesta ja journalismin moniarvoisuudesta, että meillä on yksi megalomaaninen toimija, jonka ulkopuolella on oikeastaan aika vähän kaikkea. Varmaan näin ne oli joskus 90-luvulla. Mutta siis tällä hetkellä tämä suomalainen media, siis sekä Yle että kaupallinen media, niin mä sanoisin, että sekä rahassa että <coughs> vaikuttavuudessa, niin se on alle puolet koko markkinasta. Hmm. Se, se, ei, enää, niin kun, se ei ole enää se juttu, vaan nimenomaan tämä some, ja sitten tämä suoratoisto. Ne vie ajat, ne vie Ytys Puhutaan rahaa. nyt esimerkiksi. Mutta hei, mä kysyn mm. sulta nyt, kun mediatietojen mukaan Ylen leikkaukset olisivat nyt sitten lässähtämässä, että kovasti oli kokoomuskin mm. isoja leikkauksia. Perussuomalaiset ja kokoomus eli 125-140 miljoonan euron säästöjä, mutta että nyt sitten Iltalehden tietojen mukaan nuo säästöt olisivat jääneet jäämässä niin kuin parin kymmeneen miljoonaan ja Iltalehden mukaan kokoomus on jo, niin kuin suuret puhua, puheet säästöistä ovat kokoomuksessa jo hiipuneet, mm. niin ootteko te nyt niin kuin luopuneet tästä tavoitteesta? No voi vo, kun voisin sanoa, kun en ole siellä neuvottelussa mukana enkä enkä oikeastaan nähnyt vilastokaa sinne kulissien taakse, siitä on pietty ilmeisen matalaa profiilia, mutta tota, tietysti olisin itse pettynyt, jos nämä, nämä tota, ennakkotiedot pitäisi paikkansa, että, että käytännössä indeksileikkurilla ja ja Alvin korotuksella, niin, niin tuota, tavallaan niistä tässä se ei ole mun mielestä niin leikkaus ansih, vaan se on, se on enemmänkin niin tietynlainen tulon siirtomaan taskusta toiseen. Ja, ja toivoisin, että tässä kun puhuttiin ennen vaaleja, Persuilla taisi olla 140 ja kokoomuksella 120 tai jotain muuta ja, ja näinpä pois niin, toivoisin, että siihen niin päästään, mutta ymmärrän myös sen, että niin kauan kuin halutaan tehdä kestäviä ratkaisuja, niin, niin tämä on todennäköisesti pidettävä täällä parlamentaarisessa työryhmässä, johon osallistuu kaikki puolueet. Jos Marttinen haluaa, että se tulee parlamentaarisesti, niin tavalla, että kaikki ovat samaa mieltä. Niin, niin, niin mä, mä, mä tavallaan ymmärrän. Mä oon vähän niin samaa mieltä ja eri mieltä sillä tavalla, että tottahan me tehdään, niin kuin, ö, tai eri mieltä, mistä minä tiedän mitä mieltä se Marttinen nyt asiasta on, mutta siihen nyt varmaan joku priimusmoottor on ollut, miksi se on viety sinne, sinne tuota parlamentaarisen työryhmään ja niiden, niillä on funktionsa silloin, kun halutaan pysyvämpiä ja kestävämpiä ratkaisuja. Sama homma oli viime hallituskauden lopussa esimerkiksi tämä ampumarataen sääntely, kun haluttiin tuhat niin uutta, tai tuhat rataa, ampumarataa Suomeen, se oli niin parlamentaarinen työryhmä, joka sen teki. Ja, ja näen sen niin työkaluna silloin, jos pelätään sitä, että, että heiluriliikkeet suuntaan tai toiseen voi olla liian kovia, ja mä, ja mä uskon, että, että, että tässä saattaisi olla niin siitä kyse, että halutaan nyt vaikka hallituksella olisi tietenkin valta tehdä, minkälainen leikkuri itse lystää, niin, niin saadaan kestävämpiä ja pysyvämpiä ratkaisuja sillä, että yhdessä sovitaan oppositiopuolueiden kanssa, jotta sitä heiluriliikettä ei sitten mm. mahdollisesti seuraavilla hallituskausilla tuun. Mik, Mikael, miksi vasemmistopuolueet puolustaa yleä perinteisesti kivasti, mutta sitten oikeistopuolueet on paljon kriittisempiä? Äh, no siinä on varmaan niin kuin nämä vanhat asenteet, eli Tavallaan koetaan, että on yksityinen vastaanvaltio. Ja sitten toisekseen silloin, kun Yle-lakia viimeksi on korjattu ja sinne on tuotu just nämä monikulttuurisuus ja niin edelleen, niin siihen aikaan ne oli ikään kuin valtavirtaa. Mm. Ja nyt on politiikan tuulet heilahtanut he niin, että nyt ne koetaan niin kuin vasemmistolaisiksi. Siellä ei itsensä ole monikulttuurisuutta. Se on mun mielestä otettu pois. Tukea suomalaisen kulttuuriperinnön vaalimista, suvaitsevaisuutta, yhdenvertaisuutta, tasa-arvoa ja kulttuurista moninaisuutta. Eli no niin. monikulttuurisuus on muuttunut kulttuuriseksi mm -hmm. moninaisuudeksi. Kulttuurinen moninaisuus on kulttuuri, monikulttuurisuus. Se on ihan Joo. sama asia, ehdottomasti. Mutta niin tai näin, niin maailman ympärillä on muuttunut. Eli tavallaan se, joka oli silloin valtavirta, jonka kaikki hyväksyi, koska myös tuo laki on valmisteltu sillä parlamentaarisesti. Mm -hmm. Ja nyt sitten, kun Suomi on heilahtanut ehkä vähän enemmän niin kuin oikealle, niin se, joka oli ihan ok tuohon aikaan, kun toi tehtiin, niin enää ei ole ok. Ja kyllähän hirveän usein on, on varsinkin tuolla somessa ollut tämä ylä, joka yrittää tätä tehtäväänsä toteuttaa, ollut vastakkain näiden oikeistolaisten mielipidevaikuttajien kanssa. Ja varmaan se on ollut myös yksi yks syy. Ja voi myös sanoa niin, että eihän se nyt, miten mä sanoisin, että et Yle ei ollut mitenkään erityisen. Ää, Äh, vieraanvarainen näitä oikeistoaaltoja kohtaan. Että Mitä tylyä. No esimerkiksi siellä tämä väistyvä päätoimittaja ei nyt ole, miten mä sanoisin, ei, ei ollut mitenkään niin vastaanottavainen sille kritiikille, hmm. joka on tullut hmm. esimerkiksi. Niin kaikki tämmöinen totta kai jättää jälkensä, että ihmiset ottaa sen niin kuin itseensä. Ja kun Suomi on niin pieni kulttuuri ja täällä on niin suuri usko siihen, että joku Yle määrittelee, mitä ihmiset ajattelee, joka muuten ei pidä paikkaansa ollenkaan, niin sitten on tämmöinen tunne, että jos me nyt Yle saadaan kääntymään vähän tämmöiseksi konservatiivisemmaksi, niin sitten Suomi pelastuu ja jotain tällaista. Niin. Usein kuulee tosiaankin arvostelua siitä, että Yle olisi kallistunut, että se on tämmöinen vihervasemmiston pesäke ja kallistunut vasemmalle. Ja sitten jos katsoo esimerkiksi noita, että miten ihmiset luottaa, eri ryhmät luottaa, mediaan tai, tai yleenkin, niin siellä on niin ihan, ihan, valtavat erot vihreiden ja, ja, vaikkapa perussuomalaisten luottamuksen mm. välillä. Niin Tere, mitä sä katsot, että onko Yle politisoitunut? No politisoitunut on varmasti vähän väärä sana. Mä en usko, että Kallistun se on mitään. Niin, suuntaan. mä, mä, mä uskon, että se on, Se on, niin kuin, se on kaikkien ylellä työskentelevien ja siellä valitsevien arvojen semmoinen synteesi, joka näkyy ulospäin. Mä en usko, että se on mitään tahallista tai mitään, en tyyppistä juttua, joka oli sitten taas selkeätä vaikuttamistyötä silloin aikanaan. Mutta mä, mä luulen, että tässä ongelmana, mä en, esimerkiksi, mä en ikinä haluaisi viedä yleisradiota mihinkään konservatiivisempaan suuntaan tai oikeastaan yhtään mihinkään poliittiseen suuntaan. Mä haluan, että, että mediatoimijat toimittaa neutraalisti, ajattelisti neutraalisti faktatietoa yleisölle ja yleisö tekee sitten ne omat jo, niin johtopäätöksiä ja näin päin pois. Mutta jos ajattelee vaikka sitä kolumniosastoa, niin, niin, kyllä se mun mielestä, kun sieltä tein silloin muutama vuosi sitten tämä yhteenvedon siitä, että, että, minkälaisia persoonia, minkälaisia kirjoituksia siellä kirjoitetaan, niin, niin ei siinä mun mielestä niin jäänyt hirvittävän paljon jossittelun varaa. Että se ainakin yksittäinen äh, tuota, äh, niin elementti tai se osa-alue siellä oli mun mielestä selkeästi kallellaan. Ja mä en usko, että sitä tehdään tahallaan. Se on vaan niin miten asia nyt on sattunut, sattunut tuota tulee ja se näyttää, mä, mä en ole konservatiivi, en ainakaan pidä itseäni sellaisena, mutta oikeistolaisena mä pidän ja jos mä katson vaikka sitä kolumniosastoa tai muutamia muuta tämmöisiä teemotteluvalintoja, niin mä en oikeastaan löydä sieltä itseäni. Mä en löydä mitään, mikä olisi vaikkapa niin kuin, mä en löydä sieltä kolumnista, joka olisi merkittävästi niin mun kanssa samaa mieltä. Klassinen liberalismi on varmaan se aatesuunta. Niin, no jos, jos, jos se, se lokero halutaan, ja, ja mä tiedän, että, että on paljon, vaikka tuolla maakunnissa on konservatiiveja, jotka ei myöskään niin löydä itseään sieltä. Ja nyt kun tässä puhuttiin muutama viikko sitten siitä, kuinka, kuinka tuota yleisradion sisäisessä ohjeistuksessa on näitä niin day-näkemyksiä, ja, ja se puetaan tämmöiseen niinku vastuullisuuteen ja diversiteettiin. Ei, eli tämmöistä niinku, uh, diversity, diversity e equality, inclusion mm, koulutusta, mm, jolla järjestää Ja, ja tuota, mä, mä ymmärrän, että sillä on, on hyvä tarkoitus itsellään, mutta jos se politisoituu siellä taustalla, niin se valuu niinku väistämättä niihin sisältöihin, mitä tehdään. Ja, ja tämä day on niin kuin, teollisuuden alana on väistämättä erittäin politisoitunut. Ja mä uskon, että tämä näkyy. Se heijastuu sieltä tavallaan, niin sen yleen, se valo heijastuu sieltä yleen linssin läpi sinne ulkopuoliselle lukijalle. Ja mä luulen, että tämä on se syy, miksi uh, oikeistolaiset ja esimerkiksi konservatiivit ei pidä yleisradiota. Niin, kuin, niin, tässä nyt tulee niin kaksi asiaa. Mm. Siis, jo, uutisjournalismin pitäisi olla tietysti, että raportoidaan uutisia mm. ilman mitään, mitään niin Agendoja siellä taustalla. Mutta sitten puhutaan mielipiteellisestä Ei. journalismista, jota on just nämä, esimerkiksi nämä, nämä kolumnit, joita sinä katsoit ja sitten vaikkapa, vaikkapa niin aamutelevision tai Ylen aamuna jälkiviisaat Ei. ja jälkipaneelit ja pyöräät, pöydät ja mitä, jotka on mielipiteellisiä. Ei. Mitä sä katsot, että kun, kun seuraat tätä mielipiteellistä journalismia Ylellä, niin onko siellä riittävästi edustusta esimerkiksi konservatiiveille tai klassisille liberaaleille oikeistolaisille vai Ei. onko se jotenkin vinossa? – Naisenakin pakko ensin sanoa, että ää, juhannuksen jälkeen vuonna 2024 Tere Sammalahdesta on tullut valtiomies, <mieti> <mieti> <mietii> koska nämä vastaukset on hyvin siis niinku harkittuja, viisaitakin. Yllättävän varovaisesti se Tere nyt sanoo, kun hän on kyllä kritisoinut aika paljon vahvemmin jostain. Täysin, täysin takkia mutta kiitos kuitenkin. Ei, ei se on mun hieno ilmiö. Tarkoittaa sitä, että on niin kuin paneutunut ja miettii monipuolisesti ja näin. Mutta itse kysymykseen, niin joo, musta just vähän niin kuin tässä pohdittiin, että kyllähän siis ylellä selkeästi nämä uutiset on ehkä jopa vähän tylsiä, konservatiivisia, siis nämä massa. Mutta sitten siellä on näitä ikään kuin pistetuotteet, erityisesti verkossa, jotka voi olla hyvinkin provosoivia ja, ja nämä on vähän niin kuin kaksi eri maailmaa. Ja sitten nimenomaan nämä pistetuotteet sieltä nousee kaikkien kohujen ja muiden, muiden kautta ja sitten ikään kuin leimaa sitä yleä. Pillupäiväkirjat on muut. Esimerkiksi. No. Mutta äh, mun, mun, silmiin Jari Sarasvu on ehkä tällainen liberaali oikeistolainen ehkä äh, ja sitten ainakin liberaali, no, Konservatiivioikeistolainen on ehkä tämä äh, Jari Ruut. Että kyllähän sieltä niin löytyy, mm. mutta että kyllähän se painopiste on, on tällaisessa, voisiko äh, sanoa vokehenkisessä porukassa. Mutta sitten jos sä meet katsomaan yliopistoja, viestinnän opiskelijoita, niin sehän on se valtavirta. Mm. Eli tavallaan kun yleensä työntekijät kuitenkin on akateemisia ja ne tulee sieltä ne nuoremmat yliopistoista, niin tavallaan on hirveän vaikea niin löytää tekijöitä, jotka olisi oikeistokonservatiiveja, koska nuorisosta niitä ei niinku hirveästi löydy ihan yliopistoista. Tarviiko se toimittaja olla niinku yhtään mitään? Eikö toimittaja niin. voisi olla vain jour journalisti? Mutta, Mutta että tietysti että kun tätä on katsottu, että esimerkiksi maailman suurin journalisti ja arvoja kartottava Worlds of Journalism Study, jossa on myöskin Suomen osio, niin siellä kävi ilmi, että mitä nuorempi toimittaja, niin sen enemmän hän halusi niin kuin valistaa, ajaa yhteiskunnallista muutosta ja ottaa kantaa. Eli tavallaan toimittajat on lipumassa kohti aktivismia, niin mitä tälle asialle pitäisi tehdä? Vai pitääkö tälle tehdä mitä? Onko tämä nyt vain, että me ollaan menossa kohti tämmöistä entistä mielipiteellisempää äh, niin agendavetoista journalismia? Mm, tämä on varmaan jo, jollain tavalla oireellista tämmöiselle sosiaalisen median kyllästämälle yhteiskunnalle, jossa ihmisiltä ihmisille tulee kännykkään ja, ja silmien eteen koko ajan jonkinlaisia vaatimuksia niin sanotusti valita puolensa tai, tai ainakin ottaa voimakkaasti kantaa. Ja jos mietitään parikymmentä vuotta taaksepäin, niin, niin ei politiikka ollut hirvittävän seksikästä, ei nuoria kiinnostunut politiikka juurikaan. Ei ollut eroja puolueiden välillä. No ei, eikä ollut sitäkään, sitäkään että, että tietysti niin, että, että hyvässä ja pahassa, mutta... Ja sitä kritisoitiin Mut, silloin. Niin, niin on no just näin. Et, et tietenkin täytyy olla tyytyväinen, tyytyväinen että et nuoret on kiinnostunut politiikasta, mutta mä luulen, että se kulminoituu semmoiseen tietynlaiseen ammattiylpeyteen ja ei tämä tietenkään liity pelkästään journalisteihin, vaan ihan kaikkiin insinööreistä, sairaanhoitajiin ja, ja ja ketä tahansa, että et, et, et nuorisolla on uusi näkemys maailmasta ja, ja he aika erilaista nuoruutta kuin minä elin vaikka 80-90-luvulla tai, tai Mikael joskus aikana, niin, niin, silloin vähän ne sotiin. Niin. <laughs> <En laughs> mutta, niin, mutta, mutta, mutta kyllä mä, mä uskon, että ei, ei journalismi siis sillä tavalla menetetty tietenkään ole, mutta tämä vaatii journalismin opettajilta ja, ja silt, niiltä portinvartijoilta, siltä vanhemmalta sukupolvelta, niin sitä tinkimättömyyttä sen journalistisen integriteetin perään ja sen perään kuuluttamista nuoressa sukupolvessa. Mä luulen, että me ei, me ei ulkopuolelta, me poliitikot ei voi tehdä sitä. Mä en usko, että yleisökään välttämättä voi tehdä, mutta mä uskon, että, että hyvät mentorit uudelle journalistisukupolvelle, niin pystyy sen integriteetin rakentaa sinne selkärankaan. Mä Tätä osa... keskustelua ei käydä Suomessa. Mm. Mitä sinä olit sanomassa? Sinä pyysit. No, niin, Sohme. se todella viisaita puhuu. Niin se... Mä mietin, että onko se joku Atte Jääskeläinen. <laughs> Atte Jääskeläinen niin. tota, juuri, juuri niin kuin näin. Ja nyt on hyvä nähdä se kilpailutilanne, koska nuorissahan some on se ykkönen, ei suinkaan yle. Ja siellä tämmöinen postmodernismi, jossa tavallaan se totuus, on niin kuin hävinnyt, on, on rinnakkain useita eri totuuksia ja, ja se, että tulee kertomaan tämmöistä perinteistä journalismia, joka hakee sitä totuutta, niin se on yhtä kiinnostavaa kuin ehkä säätiedotus. Eli joillekin kyllä, mutta useimmille ei. Ja yllättäen myös tällaisissa yli 65-vuotiaissa se ykkönen, mistä se tieto tulee, on netti. Hmm. Jos menee nettiin katsomaan, mikä siellä on ykkönen, niin siellä on iltapäivälehdet on ykkönen ja kakkonen. Ei yle, iltapäivälehdet. Ja jos taas katsoo iltapäivälehtien otsikointia ja tyyliä, niin sehän on tosi raffi ja tosi kantaa ottava suuntaa tai toiseen. Yleensä ilahduttavasti samassa julkaisussa voi olla ihan niin päinvastaisiakin suuntauksia. Ja näin niin kuin Yle on tavallaan haastajan asemassa sekä suhteessa nuoriin että keskikäisiä että vanhempiin. Ja minusta tuntuu, että jos Yle ottaisi sellaisen ikään kuin STT-kulman, niin se aika nopeasti ajautuisi täysin paitsi on kaikesta keskustelusta. Ja vaikka Yle onkin nyt tosi vahva ja hyvin rahoitettu, voin sanoa, ja hyvää porukkaa, niin kuitenkin sen asema on hyvinkin uhattuna tulevaisuudessa, jos ei se saa sitä asiakaspintaa pidettyä. Ja se, että se menisi tämmöiseen viralliseen STT-tyyppiseen, en noita kantaa rooliin, niin väitän, että se olisi niinku tuhon tie. Mm. Valitettavasti. Miten niin sinun että Yle tästä nyt sitten siirtyy tai muuttuu? Äh, no ensinnäkin minusta olisi hienoa, että ja siinä mä jälleen samaa mieltä, että, että Yle sitten kuitenkin ottaisi myös tätä oikeanlaiden ajattelua enemmän mukaan siihen. Koska se, että ihmiset kokee tämän epäreiluksi ja varsinkin oikeanlaidan, sekä liberaalit että konservatiivit kokee sen epäreiluksi, niin sehän on aito ongelma. Ja ainoa lääke siihen on se, että tulee esimerkiksi kolumnista tai kuka ikinä. Koska niitä ajatuksia, jos ei Ylen niitä kerro, niin kuka niitä kertoo? Some. Ja tavallaan Ylenkin kannalta olisi hyvä ottaa se keskustelu sinne Yleen, vaikka sitten pienellä riskillä. Hmm. Täytyy kompata tässä, mä mäkään toivon, toivoa, että et yleisradio jotenkin muuttuisi, jotenkin taas jonkun poliittisen niinku trendin perässä, että selkeästi valittaisi joku puoli, vaan se, että Yleisradio tai mikä tahansa media toimis alustana sille poliittiselle debaatille, että kaikki kutsuttaisiin sinne studioon, me muistetaan kaikki ne, ne tuota, legendaariset homoillat ja kaikki muut, mitkä silloin niinku nostettiin aika isoja laineita ja ta tavallaan hyvästä syystäkin. Mutta mä oon että miksi Yleisradio on tavallaan pakittanut niistä. Et silloin käsiteltiin niitä, Polemisia aiheita siellä yleisradio Miksi ne on nyt jätetty pois? Miksi A-studio on semmoista hymistelyä? Se on... Voiko se johtua siitä? En tiedä, mutta kysyn, että sosiaalisessa mediassa se kritiikki on niin ankaraa, että sitä ei kestetty ja niistä luovuttiin. No, no voi se olla, mutta mä, mä uskon kyllä, että, että meistä poliitikoista löytyy ja kansalaisaktiiveista löytyy paljonkin halukkaita hyppään sinne studioon ja käymään sitä, sitä keskustelua niistä polemisista aiheista. Ja ei tämän nyt tietenkään tarvitse tämän fasilitaattorin olla yleisradio. Se voi olla sanoma tai se voi olla, olla mikä tahansa muu, mutta mä väitän, että, että se toisi sitä tiettyä räiskettä sinne, että sitä räiskettä ei tarvitse tehdä jonkun Yle-Kioskin nuorisoporukan tai jonkun muun kanssa, vaan annetaan se platformi sitten niille debatoille. Mielestäni yksi tällainen jättimäinen virhearvio julkisessa keskustelussa ja ehkä myös Yleenarviossa on se, että jos puhutaan vaikka tästä perussuomalaisesta haastosta, joka haastaa tätä vallitsevia totuuksia, niin mä väitän, että kysymys pohjimmiltaan ei ole rasismista tai fasismista vaan kysymys on siitä, että perussuomalaisuus on lähtenyt haastamaan elittiä, hmm. siis talouden, kulttuurin ja, ja politiikan elittiä, myös journalismin eliittiä. Ja jos menee vielä syvemmälle, niin perussuomalaisuus ehkä itsekään tietämättä on lähtenyt haastamaan tätä meritokratiaa, joka tässä päivässä sanelee sun kohtalon suunnilleen sillä, mitä sä valitset lukiossa, hmm. matikkaa vai jotain muuta. Ja tässä on niin kuin syytäkin kritisoida tätä, jolloin, jos sä tavallaan haet sieltä perussuomalaisuuden tästä elitin vastaisesta kamppailustuntevia älykköjä, ja niitäkin löytyy, ja päästät heitä mukaan näihin keskusteluihin ja unohdat tämän ää, ikään asetelman, että noi on natseja tai noi on fasisteja tai noi on rasisteja, ja lähdet keskusteleenkin tästä, että onko tämä eliitin rakentama maailmankuva se ainoa oikea, vai olisiko tilaa tämmöiselle, joka haastaa tämän meritokratian. Mm. Niin musta tuntuu, että tämä voisi olla tosi, tosi mielenkiintoinen polku johonkin uuteen, jossa sekä konservatiivinen että liberaali oikeisto pääsisi niin kuin mukaan siihen keskusteluun ilman leimakirveitä esimerkiksi. Koska nyt, nyt, täytyy sanoa siis, että nyt me käydään se keskustelu ilman muita omilla platformeilla, omilla YouTube-kanavilla ja omissa someissa. Ja sekä ei niin Välttämättä on se paras mahdollinen. Mistä syystä esimerkiksi YouTube on aika lailla oikeistolainen? Ei siellä niitä vasemmista no tuvettajia kauheasti löydy, koska mm. ne on kaikki ydellä. Ei. <laughs> Vitsi. Mutta <laughs> tuota, päätoimittaja pää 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 <laughs> Jouko Jokinen siirtyy syrjään. Vuodenvaihteessa Panu Pokkisesta tulee uusi päätoimittaja yhdelle. Niin minä kysyn tähän loppuun, että mikä se on se Jouko Jokisen kauden anti suomalaisessa journalismissa? Minkälainen päätoimittaja hän on? No, mä en ole journalismiasiantuntija, asiantuntija, että on vaikea sanoa noin ison pumpun ja noin tärkeän toimen kuvan no, sä voit Katsoa, miten hän on osallistunut suomalaiseen journalismikeskusteluun, hän on kuitenkin aika... No Suomessahan ei mun <coughs> mielestä ole kauheankaan kummosta journalismikeskustelua, jos sitä nyt on ollenkaan. Mediakritiikki on, on, aika hyljeksittyä ja varsinkin, jos joku poliitikko sitä antaa, niin, niin syytetään välittömästi demokratian viholliseksi ja fasistiksi ja ja tuota vapaa-journalismin kuristajaksi ja mit, mitä tahansa. Ja, ja siihen nähden niin ehkä nämä viimeiset vuodet ei ole mun mielestä ollut sillä tavalla hedelmällisiä. Että mä, mä toivoisin suomalaiselta medialta ja journalismilta enemmän sitä itsekritiikkiä, mikä toivottavasti siivittää semmoiseen tietynlaiseen kehitykseen ja, ja suomalaisen median siihen loistoon, missä sen kuuluskin olla. Koska meillä on valtava määrä loistavia journalisteja, mutta musta tuntuu, että heidän käsiä tällä hetkellä kahvitaan vähän tarpeettomasti. Minkälainen on ollut Jouko Jokinen päätoimittajana? No, no, pakko puhua Atti Jäskeläisestä pari sanaa, koska Atti Jäskeläinen Joka on pyrki, siis Joukon edeltäjä oli. Kyllä. Atti Jäskeläinen, joka Joukon edeltäjä pyrki uudistamaan journalismia, mun mielestä paitsi mielenkiintoisen, niin oikeaan suuntaan. Eli tuomaan siihen tämmöistä empatiaa ja, ja vastuullisuutta. Ja, ja sehän päättyy ikävästi ja mun oli suuri vahinko, että Atte jäi pois ylestä. Ja Joukko tuli tavallaan rauhoittamaan tilanteen ja senhän hän on tehnyt ja ei ole niin kuin hänen vikansa, että hänen kautensa on ehkä välikausi, koska mm, hän vaan tuli rauhoittamaan tilannetta niin kuin pyydettiin ja, ja mä toivon, että nyt ä, alkaa taas uusi kausi, joka ehkä jatkaa siihen suuntaan, mitä Atti yritti tuoda tähän viedä sitä eteenpäin, koska Katte oli, oli visionääri ja musta tuntuu, että tässä pokkisessa on myös visionääri aineksia. Toivotaan näin. Hyvä. Hei, kiitos herrat. Erittäin hyvä keskustelu. oli itse <laughs> aihe. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos. Hyvä. Ja kiitokset myös katsojille. Me jäädään nyt kesälomille, mutta tavataan taas elokuun alussa. Oikein ihanaa kesää kaikille. Moikka! No niin. Olipas viisaita sanoja kyllä. Mitä Miten musta vielä What happened?